Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa kauppiaiden ryöstöön Spelunki-pelissä. Jätetään tuohon tätä uusi haulikko. Ja melkein 30 tonnia rahaa. Huhuhuhu. Tää on kosta siitä, että mä en saanut ostaa tota... Ankia. Voi perkele! Anteeksi kiroilu. Pelattua aikaa tasosta 1, 16 minuuttia ja 2 sekuntia. Kahdeksan kiviä. Pelastettuja damage-kiviä 8. Eiku 5. It was so close. The air was getting much colder. Almost reached the next area. Näkät sinne. Pari minuutin video. Palataan taas asiaan. Se olisi moikka moi.